Videossa tulen kertomaan 3 erilaisesta lentokonemysteeristä. Teen lisää sisältöä, mikäli suosiota tulee. Toivottavasti nautitte katsomisesta ja eiköhän aloiteta. Amelia Earhartin mystinen katoaminen kesken ennätyslennon askarruttaa mieliä vuosikymmenestä toiseen. 39-vuotias Earhart oli jo lentänyt ensimmäisenä naisena yksin Atlantin yli. Vuonna 1937 hän lähti navigaattorina toiveen Fred Noanin kanssa koettamaan lentoa maailman ympäri Lockheed Model 10 Electra-koneella. Viimeisen tiedon mukaan parivaljakko lensi ennen katoamistaan Tyynellä merellä lähellä Howlandin saarta. Laajoista etsinnöistä huolimatta ruumiita eikä konetta löydetty. Monet asiantuntijat ovat arvioineet, että koneesta loppui polttoaine ja se syöksyi mereen. Aiheesta on esitetty myös mielikuvituksellisia teorioita, joiden mukaan Earhart olisi ollut vakoja tai joutunut avaruusolioiden sieppaamaksi. Kuvat autiolta saarelta 75 vuoden takaa löytyivät. Ratkeako Amelia Earhartin mysteeri? Amelia Earhart kuvattiin Lockheed Extra 10E koneensa kanssa ennen kohtalokasta maailmanympärysmatkaansa. Ratkaisevatko kadoksissa olleet valokuvat 75 vuoden takaa yhden maailman kuuluisimmista katoamismysteereistä? Uusi-seelantilaisen museon kätköistä löytyi vanhoja valokuvia saaresta, jolle maailmanympäryslennolla kadonneen Amelia Earhartin uskotaan päätyneen 76 vuotta sitten. Kadonneisiin lentokoneisiin erikoistuneen tutkijan mukaan laatikossa oli valokuvia tuntemattomalta saarelta. Laatikossa kuvien lisäksi oli löydetty paperilappu, jossa luki Gardner Island. Gardner Island on saari, jossa monet tutkijat uskovat Earhartin viettäneen viimeiset päivänsä sen jälkeen, kun hän katosi maailmanympäryslennolla Tyynen valtameren yllä 2. heinäkuuta vuonna 1937. Nykyisin saari tunnetaan nimellä Nikumaroro. Se sijaitsee Kiribatin saarivaltiossa Australian ja Havain puolivälissä. Tutkijat ovat vertailleet kuvia Google Earthin avulla nykypäivän kuviin saaresta varmistuakseen, että kyseessä on sama saari. Kaiken järjen mukaan kone tippui tässäkin tapauksessa polttoaineen loppumisen vuoksi. Ontariossa tapahtunut lentoonnettomuus on herättänyt ihmetystä siihen liittyvän mysteerin vuoksi. Pienkoneen lentäjä vaikuttaa nimittäin kadonneen täysin jälkiä jättämättä. Vuokrattu Cessna 172 nousi ilmaan Ann Arborista, Michiganista. Se löytyi maahan syöksyneenä 770 kilometrin päästä Kanadan puolelta lumen keskeltä Ontariosta Yläjärven pohjoispuolelta. Löydettäessä kone oli täysin tyhjä. Pilottia ei löytynyt. Lumessa ei ollut minkäänlaisia jalanjälkiä eikä mitään muita jälkiä ihmisistä. Koska ja miten pilotti poistui koneesta on täysi mysteeri. Koneesta voi poistua vain 2 hytinoven kautta. Koneessa ei tiettävästi ollut laskuvarjoja, eikä siinä myöskään ollut lennon tallennuslaitetta, eli niin kutsuttua mustaa laatikkoa. On syytä epäillä, että kone putosi polttoaineen loputtua. Kone oli vuokrattu Ann Arborista ja koneen omistaa Michiganin yliopiston lentokerho. Koneen vuokraaja oli Michiganin yliopiston kiinalaistaustainen opiskelija, jota kuvataan kokeneeksi lentäjäksi. Tutkijoiden mukaan kone oli ilmeisesti laitettu autopilotille. Tällä mallilla ei voi kuitenkaan nousta ilmaan autopilotilla, joten koneessa on ollut lentäjä, kun se lähti. Lentosuunnitelman mukaan päämäärä oli Harbor Springs, Michiganissa, mutta kone meni sen yli ja päätyi Kanadaan. Kyseisen konetyypin pisin mahdollinen lentomatka on noin 800 kilometriä, joten se oli pudotessaan toimintasääteensä rajoilla. Mitä lentäjälle tapahtui ja kuinka hän pääsi ulos koneesta?
Airlinesin lento 370 Kuala Lumpurista Pekingiin katosi jälkiä jättämättä 3 vuotta sitten. Koneesta ei löytynyt jälkeäkään massiivisista etsinnöistä huolimatta. Nyt katoamiseen on saatu uusi teoria, joka tarjoaa mahdollisen selityksen mysteerikatoamiselle. Ilmailun mysteerien mysteeri sattui 8. maaliskuuta vuonna 2014. Lento Malesian Kuala Lumpurista Pekingiin katosi alle tunti nousun jälkeen. Yhteydet koneeseen katkesivat selittämättömästi. Konetta etsittiin aluksi Etelä-Kiinan mereltä, minne sen uskottiin syöksyneen, mutta Malesian sotilastutkien havaintojen perusteella kone oli muuttanut reittiään dramaattisesti ja suunnannut kohti länttä. Lopulta satelliittitietojen perusteella ja useiden maiden viranomaisten yhteistyöllä päädyttiin teoriaan, että kone oli lentänyt Australian länsipuolella ja pudonnut Intian valtamereen polttoaineen loputtua. Koneessa oli yhteensä 239 ihmistä. Heistä tai koneesta ei ole nähty sitten katoamisen jälkeäkään. Konetta on etsitty kuukausikaupalla Australian johdolla mereltä ja merenpohjasta. Etsintäalue on avomerellä noin 5000 kilometrin päässä koneen viimeisestä tiedetystä sijainnista ja 2000 kilometrin päässä Australian rannikosta. 239 ihmistä kuljettanut kone teki kesken lennon selittämättömän täyskäännöksen, lensi päinvastaiseen suuntaan ja katosi. Koneesta ei sen koommin ole nähty jälkeäkään, eikä mistään ole myöskään löytynyt mereen tai maahan syöksystä kertovia todisteita. Fyysisten todisteiden puuttuessa erilaiset teoriat koneen kohtalosta kukoistavat. On mietitty, että miehistö on vaipunut tajuttomuuteen, lentäjä tappanut itsensä ja muut koneessa olevat, tai että kyseessä on ollut vain paranormaali ilmiö. Nyt katoamiseen on saatu uusi teoria. Texasin yliopiston matemaatikko Jeon Chen sanoo, että kone on todennäköisesti syöksynyt mereen vertikaalisti kohti suoraan. Chenin mukaan hän kollegoineen on päätynyt tähän tietokoneanalyysin perusteella. Hän kertoo käyttäneensä mallintamiseen sovellettua matematiikkaa, virtauslaskentaa ja numeerisia simulaatioita Boeing 777 koneesta klassisessa veteen joutumisen ongelmassa. Laskelmien perusteella lentokone, joka halkaisee vedenpinnan kohti suoraan, ei hajoa meren syöksyssä. Kone, joka iskeytyy mereen sivuttaen, hajoaisi koskettaessaan merenpintaa ja koneen palasia leviäisi mereen. Kohti suoraan tai lähes kohti suoraan mereen syöksyvä kone sen sijaan kärsisi vain hyvin pientä vahinkoa ja jatkaisi syöksyään kohti meren pohjaa. Chenin ja hänen kollegoidensa mukaan teoria vertikaalista syöksystä selittäisi siis myös sen, miksi Intian valtamerestä ei ole löytynyt yhtään romua.